Tervetuloa takaisin uuden videon pariin. Tarvitaan tekemään 25. Ja tänään ilmoitusvideota, että tänään kello 9:30 me striimataan kaikkea. Kaikkea mahdollista, mitä me pystytään kiva crossplayata, koska no, hän pelaa koneella, mä pelaan PlayStation 4, niin. Ja siis kaikki nyt käy laittaa kommenttihin. On hyvä syntymäpäivä Aua, koska Aua täytti tänään 15-14 vuotta! Sori, mä unohdin sen. 1514. No me. Ja sitten, meillä on yllätysstriimi tulossa jossain vaiheessa. Te saatte, ne jotka ihmiset on hereillä, niin sitten saatte tulla katsomaan. Saatte luvan tulla katsomaan sitten, ja sitten se on yllätysstriimi sitten jossain vaiheessa. Eli olkaa siellä. Joo, mutta tulkaa mukaan 9:30. Mennään sitten silloin striimissä. Heippa! Moro!